Vaalivalvojaisista, missä ensin jonkun, sanotaan vaikka Vapaudenliiton ehdokas, saa ääniä, yhtäkkiä äänet häviää johonkin. Nythän on itse asiassa jossakin lehdessäkin, kerrottiin tämä, että oliko 157 000 ääntä on kadonnut mystisesti johonkin. En ihmettele yhtään. Ja tosiaan, porukka on ottanut valokuvia, miten ääntenlasku etenee, niin aina ääniä tulee enemmän ja sitten yhtäkkiä ne on hävinnyt. Mystisesti kadonnut ne äänet. No, ei tää mua yhtään ihmetytä. Suomessa on käytössä sama ohjelmisto käsittääkseni, kuin millä USA:n presidentin vaalit väärinettiin. Sielläkin siirrettiin, Trumpin äänet siirrettiin Bidenille. Se tapahtui vaan tosi räikeästi. Mutta aika räikeätä tää on täälläkin nyt. Ja se vilppihän ei tapahdu siellä, missä oikeasti ihmiset laskee niitä ääniä. Kyllä ne on ihan oikeasti täällä Suomessa ainakin lasketaan ne äänet. Mutta sitten kun ne syötetään sinne tietokonejärjestelmään, niin siellä algoritmit laskee, että siinä on varmaan valmiiksi syötetty, että tonne ehdokkaan ääniä pitää ottaa noin paljon pois ja ne siirretään tonne ehdokkaalle ja niin poispäin.
Ja kokoomus voittaa aina persut, eikö niin? Sen se systeemi pitää aina huolta. Aina. Siinä sanotaan, että minulla on vähemmän siinä ääniä, mitä ennakkoääniä oli. Ja siinä sanotaan, että ei valita. Ja ääntenlaskun menossa 60,6% laskettu äänistä. Ja äänet olivat menossa ehdokkaalle nimeltä Saapunki Monika. Ja minä sitten tietenkin uteliaana sen jälkeen seuraavana päivänä katsoin, missä on Saapunki Monika. Ja se oli Vasemmistoliiton ehdokas Lapin vaalipiirissä. Hänellä oli menossa äänet ja me olemme kokonaan pois koneelta. Mutta silti meidän ääniä juoksutettiin muualle. Että tämä tästä sinisilmäisyydestä, vaalien oikeudenmukaisuudesta, ja se on mahdollista. Tuo dokumentti vähän jo kertoi siitä, että...